Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Nyt arvostelussa Nintendon ja Illuminationin vuoden 2023 hittielokuvan The Super Mario Bros. Movien jatko-osa The Super Mario Galaxy Movie. Meillä totta kai lapset tykkäsi ensimmäisestä osasta todella paljon ja myös itse siitä tykkäsin, joten pitihän tämäkin päästä katsomaan mahdollisimman nopeasti teatteriin. Ja meille innostuttiin vielä enemmän, kun kyseessä olikin 3D-näytös, joten siihen piti vielä päästä se katsomaan. Mutta miten Mario sitten tällä kertaa toimi? Oliko meno parempaa vai sitä tuttua turvallista laatua? Näihin mietteihin palataan arvostelussa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja se totta kai myös auttaa kanavaa. Leffahullu YouTube-kanavalla on ihan juuri 1500 tilaajaa täynnä, joten ei muuta kuin äkkiä tilaamaan sitä kanavaa, niin sitten saadaan 1500 tilaajan liveä ja sitten ehkä kovaa kilpailua myös sinne. Ja jos haluat lisää auttaa Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee ennakkoon videoita, saavat nimensä johonkin jaksoon ja kuvauksiin ja auttaa sillä tavalla tietenkin kanavaa. Kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseni. Nyt itse arvosteluun. Ensinnäkin täytyy sanoa, että leffa oli todella hektinen, siis sellainen kunnon jatko-osa, missä ei tarvitse kertoa sääntöjä. Ne kerrottiin jo viimeksi ja nyt todella voi vaan tapahtua kaikenlaista todella nopeaan tahtiin. Ja kuten menosta voi päätellä, niin nyt mennään ympäri galaksia Mario Galaxy-pelien tyyliin. Tässä leffassa on todella paljon tuttuja elementtejä todella monesta Mario-pelistä, eikä pelkästään siitä Galaxy-peleistä, vaikka toki niistä on ehkä eniten ammennettukin. Mutta leffa on täynnä kaiken näköisiä silmäniskuja Mario-pelien faneille tai niitä Mario-pelejä pelanneille edes, niin kuin, jotka edes jonkun verran niitä pelanneet. Sen lisäksi elokuva ammentaa vielä muistakin Nintendo-peleistä, kuten esimerkiksi Star Foxista, mikä nähtiin trailerissa, ei siis spoileri sinänsä. Muita mä en lähde spoilaamaan, että mistä kaikista Nintendo-peleistä on otettu Marion lisäksi asioita, mutta niitä kyllä oli useampi. Ja sitten taas isosti, mitä tähän tuodaan mukaan, eli uusia Mario-peleistä tuttuja hahmoja. Eli tässä kakkososassa tulee toinen prinsessa, eli Rosalina mukaan, ja pahiksena sitten Bowser Junior, joka etsii isänsä ja haluaa laajentaa perheen tällaista niin kuin pahisimperiumia, tuhota kaikki planeetat. Ja totta kai tämä asia onnistuu vain kaappaamalla prinsessa. Ja päivän voi vaan pelastaa totta kai putkimiesveljekset Mario ja Luigi yhdessä Toadin sekä Yoshin kanssa, koska Yoshi tulee myös mukaan tähän leffaan. Bowser Junior ja Rosalina tuodaan mahtavasti mukaan tähän leffaan ja ne on hienosti edustettuna ja nämä hahmot tuo myös magian mukaan tähän leffaan, kun Rosalina on tämmöinen eräänlainen haltijaprinsessa, jos näin voi sanoa, ja Bowser Juniorilla on tämä maaginen pensseli ja on mun mielestä tosi hienot lisät. Ja sitten lisäksi kun lähdetään menemään ympäri galakseja ja hypitään erinäköisillä planeetoilla, niin se on todella hieno idea tuoda tähän kakkososaan, niin se tekee tästä jo niin erilaisen. Mukana on siis myös Yoshi, kuten sanoin, tuo ihastuttava pikku vihreä dinosaurus, ja onkin todella ihastuttava lisä ja samalla semmoinen hyvin niin kuin koominen eläin sidekick-hahmo. Kun edellisessä leffassa Mario ja Luigi seikkaili suurimman osan leffasta erillään, niin tällä kertaa veljekset sitten onkin menossa yhdessä mukana ja onkin todella hyvä duo. Tässä on paljon sellaisia
Mario Luigi-taistelukohtauksia ja se, että ne toimii kahdestaan, niin se on todella hieno. Semmoinen kunnon niin kuin, co-op, kahden pelaajan yhteistyö niin kuin peleissäkin, ja ai että mitä nannaa. Tämä leffa on hyvin Illumination Studion tyylinen. Tämä muistuttaa paljon studion isoja hittejä, Itseilkimystä ja Minions-leffoja, ja no tietysti sitä edellistä Mario-leffaa. Tämä leffa tuo myös isosti mukaan retro Mario-pelit ja semmoiset tietyt taistelukohtaukset tässä leffassa on tehty muistuttamaan ihan ensimmäistä Super Mario Bros. Peliä. Se on tyylisesti sivutusta kuvattuna ja menee siellä. Ja se on mun mielestä tosi ihastuttava visuaalinen kikka ja tuo semmoista ihanaa retro-fiilistä. Tämä leffa myös ammentaa niitä Mario-pelien power-appeja ja niitä hauskoja pöhköjä, pukuja, eli niitä voimia. Ja tämä onnistuu todella hienosti. Ja mä sanoin aikaisemmin, että leffa on niin todella hektinen, paikoin ehkä liian hektinen tiettyihin asioihin oltaisiin voitu syventyä lisää, mennä mielellään rauhallisesti, mutta sitten on todella just semmoinen perusseikkailu-leffa, että mennään paikasta A paikkaan B, sieltä C, käydään taas vähän A:ssa, sitten mennään D ja niin. Vähän semmoinen Star Wars Indiana Jones-tyylinen, ja niissä välillä mennään niiden pukujen ja power-upien kanssa, niin se oli todella hauskaa ja riemastuttavaa. Huumori tässä leffassa on paljon semmoista pähkähullu, semmoista kohellusta menoa, mistä ne huumori haetaan, tai niistä hölmöistä puvuista ja erikoisvoimista. Toimii ihan ok hyvin, ei mikään semmoinen hauska välttämättä, mutta semmoinen ihastuttava animaatio-elokuva kuitenkin. Leffaan mahtuu myös hieman haikeampia kohtauksia myös. Tarinallisesti tämä ei ehkä ole mikään niin kuin päätä huimaava. Juoni on perus semmoinen Mario-pelien juoni, eli prinsessa kaapataan ja sitten tätä lähdetään pelastamaan. Tämä leffa on mun mielestä kuitenkin todella viihdyttävä ja se on näyttävän näköinen, oikein niin kuin kunnon silmäkarkkia. Ja leffan musiikit on myös todella hyvät. Brian Tylerin säveltävät musiikit hyödyntää todella hienosti jälleen Mario-peleistä tuttuja melodioita ja ne sopii todella hienosti. Puhutaan sitten vähän äänirooleista. Eli alkuperäisenä ääninä kuullaan edelleen Chris Pratt Mariona, Charlie Day Luigina, Anya Taylor-Joy prinsessa Peachinä, Jack Black on Bowser ja Keegan Michael Key on Toadina. Uusina ääninä taas on Penny Safdie Bowser juniorina, eli tuo toinen Safdien veljeksistä. Brie Larson on Rosalina, Donald Glover Yoshina ja Glenn Powell on Fox McCloud. Mutta me käytiin taas kerran lasten kanssa katsomassa tämä suomeksi dupattuna, joten alkuperäisestä äänistä ei niin ole tietoa. Suomenkielisenä ääninä tässä kuultiin Riku Nieminen, joka oli Mario, Heikki Mäkäräinen Luikina, Emma Louhivuori prinsessa Peachinä, Sasu Moilanen Bowserina ja Tuomas Uusitalo Toadina. Henri Piispanen oli Bowser Jr., Amy Birch Rosalina ja Petrus Kähkönen oli Fox McCloud. Kaikki suorituu mun mielestä varsin hyvin rooleistaan, mutta itsellä on vähän se semmoinen, että suomenkieliset äänistä on aina vaikea sanoa niin kuin mitään. Ne on siis vaan toimivat. Niihin ei myöskään kiinnitä samalla tavalla huomioon ehkä kuin alkuperäisiä ääniä, jossa aina miettii, että kukakahan tämä oli tutun kuuloinen ääni ja näin. Joo, kyllä suomiduppauksissakin joskus voi olla niin, mutta enemmän mä olisin miettinyt ehkä englanniksi, että tässä on selvästi Jack Black ja Chris Pratt ja niin poispäin, että niitä ajattelee ehkä aina eri tavalla. Tämän elokuvan on ohjannut Aaron Horvath ja Michael Jelenic ja kirjoittanut Matthew Vogel. Ja mun mielestä kaiken kaikkiaan tämä Mario oli varsin viihdyttävää leffa. Mä viihdyin tämän parissa, vaikka ehkä siinä käsikirjoituksessa olisi voinut olla parantamisen varaa, mutta en mä lähde sitä sanomaan, että se olisi missään tapauksessa huono. Mä pidin tästä oikein paljon. Tää oli hyvää menoa, se oli näyttävää, kaunis, se oli hauska tarina. Siis hauska tarina siinä mielessä, semmoinen Mario-pelityylinen, missä mentiin todella monessa paikkaa. Ja se muistutti oikeasti paljon Star Warsia, että mennään eri planeetoilla ja on vähän kasinoplaneettaa ja näin, että sillä tavalla muistuttaa vielä nimenomaan ehkä
no ei nyt Jappan palatsiin, mutta ehkä just sololeffasta, missä käydään siellä semmoisella kasinomeiningissä ja näin, niin tulee just paljon sen mieleen. Tai sitten seikkailullisesti vähän ehkä Indiana Jones-fiilistäkin myös. Se tietty toimi meikäläiseen. Arvosanaksi mä antaisin tälle 9/10. Eli se purasi mun mielestä just sopivasti meikäläisen niin kuin Mario ja Nintendo fanitukseen ja semmoiseen nostalgia hammasta alkoi vihlomaan. Oli kunnon semmoinen niin seikkailuleffa. Ja kyllä tämän jälkeen tuli heti se fiilis, että nyt on pakko päästä pelaamaan Mario-pelejä ja varsinkin sitä Galaxiaa. Illumination Studios kyllä onnistuu jälleen kerran. Ja kesällähän heiltä tulee sitten taas seuraava leffa, kun tulee se 3. Minions-elokuva, Minions and Monsters. Eli sitten taas katsotaan, mitä Illumination sitten tekee. No niin, mutta tämä oli Leffa-podcast tällä kertaa. Laita kommentteja. Ootko käynyt katsomassa tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Oliko tämä vai eka parempi sun mielestä? Mikä on sun suosikki animaatioleffa viime vuosilta? Mikä on sun suosikki Super Mario-peli tai Mario-maailman? Ei tarvitse Super Mario-peli, voisi olla Luigi's Mansion tai näin poispäin. Mikä on sun lempi Mario-peli? Laita kommentteihin. Ja muista ottaa Leffa Hullun somekanavat haltuun. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!